Yritykseen voidaan myös painostaa parantamaan työoloja. Työnteon ikäraja on 14 vuotta, mutta valvonta on puutteellista. Lapsia on helppo kontrolloida ja monia kohdellaan hyvin julmasti. Jätetään myös Oulussa perjantaina. Meillä on, Bangladesh on siis yksi keräyskohde. Siis se ei ole torilla, vaan se on rotuaarilla. Kello 11.13 perjantaina Oulun rotuaarilla. Joo. Sen kiekko sitten Vataselle, maalin taakse, hän pelaa Timoselle, joka lähtee oikealta puolelta tuomaan kiekkoa ylöspäin. Nyt mennään keskialueelle, Granlund pyörättää kuitenkin omaan päätyyn jälleen kerran. Venäjä karvaa tällä hetkellä kahdella ja yhdellä, varsin kovaakin siellä. Radulov, joka on selvästi saanut lisää virtaa. Siellä venäläispelaaja, joka atuu jään pintaan, Granlund pyörättää ja pitää vielä kiekkoa tuolla hyökkäysalueella. Sitten Datsuk pelaa hänen tilanteesta ulos. Granlundin vähän yksittäistä hyökkäyksessä oli ollut niin pitkä vaihto, että Selänne ja Immonen oli koko ajan hakeutumassa vaihtoon. Toiselta puolelta, ja nyt on Erkka Westerlund löytänyt nämä ketjukoostumuksensa. Näissä pari peliä on jo menty sen hyvin siinä venäläispuolustajan poissa kimpustaan. On jo asemassa kulmauksessa ja nyt etsii ja etsii. Sitten Venäjälle, eli Suomi saa toisen ylivoimamahdollisuuden hetken kuluttua. Eli tästä tietenkin maalia tulee nimittäin tuon rangaistuksen syynä. Nyt on maalin paikka. Kyllä, ehdottomasti Suomen ylivoima. 10 tässä turnauksessa, 2. Nyt on mahdollisuus sitten iskeä tässä niin sanotussa kuoleman ottelussa pakko voitto tietenkin. Kulevi lähtee nousuun, Kulevi kohtaa Timonen, Kulevi hukkaa onneksi kiekon, se jää taakse. Selänne polki hyvin kiinni, oli tulossa 2-1 omi. Kyllä vain, ja Selänne kapteerin C rinnassaan tuo laittamaan tuonne Raskin päätyyn. Rangaistusta on kulunut 45 sekuntia. 1-1 tilanne Suomi-Venäjä ottelussa. Suomi siis ylivoimalla. Ja tällä hetkellä kiekko on sen omassa päädyssä Vata. Outoa kurkkuu poikittain saatussa maaliessa, mutta ei ollut näköjään jäähyarvoinen teko. Ja sama tapahtui itse asiassa toisessa päädyssä tuossa 5 minuuttia sitten, kun Radulov kävi poikittaisella pistämässä ruudun jään pintaan. Että nyt kyllä annetaan siinä mielessä pelata, mutta Granlundin rangaistus, jonka aikana Venäjän maali tuli, se olikin sitten vähän hassumpi. Eli vähän. Et kun Lasse pystyy tunnistamaan sen tilanteen, että milloin hänellä on niin kuin se, hänen pitää valita se peli, että hän nyt niin kuin sitten vaikka luovutaankin kiekosta, mutta se, että se saadaan niin kuin omalta alueelta pois, niin kyllä niin kuin Lasse vielä asian kautta kuitenkin pistää sen pois, mutta onhan se niin kuin peli on kontrolloidumpaa ja sitten niin kuin onko se tylsempää myös, että mä niin kuin itse tykkään siitä niin kuin siitä pelistä. Morrisellillä olikohan se joulu vai tammikuussa, oltiin kattoon IFK S:t ja sitä ei jaksanut kuin 2 erää kattoa. Et se oli trappia ja kiekko päätyi ja taas trappia. Et se, sieltä oli pakko lähteä kyllä pois. Pelataanko kaikki se? Sellaista mukavan näköistä
professori Erkki Karvosen mukaan vaalipiirin viimeisistä kansanedustajan paikoista kamppailevat todennäköisimmin SDP, Vasemmistoliitto ja Vihreät. Ylen Egenland matkailuohjelmaa kuvataan parhaillaan Oulun seudulla. Kuvauksia tehdään muun muassa Hailuodossa ja Martinniemessä. Tämänpäiväinen kuvauspäivä sijoittuu Oulun keskustaan, missä kulttuurilehti Kaltion päätoimittaja Paavo J. Heinonen järjestää Egenlandin juoteille kulttuurikierroksen. Pohjois-Pohjanmaan länsiosassa ja Koillismaalla aamupäivällä paikoin lumi tai vesisadetta. Iltapäivällä sää on puolipilvinen ja poutainen ja lämpötila on 0-8 astetta. EVL haki valituslupaa korkeimmasta oikeudesta ja sen siis sai, mutta sillä aikaa kun korkein oikeus tätä asiaa käsittelee, niin tämän liikkeen toiminta on kielletty ja sen toiminta väliaikaisesti lopetettu. Joo. Totaalisesti. Yhtään missä kohtaa mä oon. Tuolla on alppila, joo. En varmaan käy tänne. Ei usko mikään.